lunta on ihan kivasti, kun uppoo ihan aika syvälle tänne, aina paikka paikoin. Ei ihan tuo hanki kannakkaan. Näin humpsahtaa. Minä rupesin tässä nikkaroimaan tämmöstä pientä laavun tapaasta laitosta. Näihin kahden kuusen väliin tulloo poikkipuu ja katto tähän semmonen. Ja tuolta se aamu aurinko paistaa sitten silmään. En tiedä, onko tämä oikein nyt tämä suunta tässä, vaan niin kuin näihin luonnon voimiin tai minkään perkeleen. No sillä lailla kuitenkin, että se aamulla paistaa se aurinko tänne, niin semmonen oli vähän idis. Mukava on herätä sitten, kun paistuu sinne porotuksessa. Tai en mä tiedä. Nuotiotarpeettiin jo tuli tuohon syttyjä vähän, kun näitä kuivia alaoksia tuosta raksutteli irti näistä. On tuommoista riukkuuntunutta männykketä paljon tässä ympärillä, niin siitä saapii noita rakennustarpeita. Ja paljon on tuommoisia puolesta välistä katkenneitakin, että siinä ei tule hyvin pahoja mehtätuhoja tehtyä, kun paremmin niin vain semmoista raivuuta ja siivoilua. Niin saapii nuo raksa-aineet tieltä napattua sitten. Tämä alkaa tämä majalaitos mulla nyt tässä vähän hahmottumaan jo, että minkälainen tulloo. Tuosta kahden puun väliin tuo kantava palaakki ja sitten minä paan vielä tuohon kolmanteen pikkumänttyyn semmoisen kolmannen, että sopi semmoisen pienen kattolipaan tähän päälle. Niin. Sinnehän, siellä ollaan sitten niinku mummolassa, kun siellä on niin hyvässä suojassa. Kovasti ihan tuo rupesi taas tuuleksimman, kun lumet tippuu puusta ja hirmu humina käypi vain. No eipä tuo haittoo. Vielä pitäisi nämä vaakaan solomia nuo risut tuohon ja kaipa minä sitten vejän vain siihen kevyt peitteen nyt toistaiseksi päälle. Sitten pääsee makkaran paistoon vasta. No niin, nyt siinä alkaa tikkuja olla ristissä. Muutama risu. Vielä pitäisi sitten tempasta tähän päälle tuo kevyt peite. Siinä olisi 3x5-metrinen rätti, niin saapi sitten siihen suojat päälle. Semmonenhan siitä tulla tupsahti nyt. Huhhuh, se olikin vähän työlämpi homma tämä majan rakennus. Tiellä sitä vain sopis mötköttämään yötä. Joo. Kyllä ne makkaranpaistot jääpi tältä päivää. Vai eipähän siinä, onpahan se. Huomenna taas hyvä päivä paistoo makkaraa. Syyden nikkersiä, ei kun marssia.